Osakemarkkinat on hieman hermoillu viime päivinä, kun on pelätty, että tuleeko tästä kiinalaisesta koronaviruksesta maailmanlaajuinen epidemia. No, me ei uskota tähän, vaan tilanne todennäköisesti muistuttaa näitä aikaisempia 2000-luvulla olevia epidemioita. Kiinaan tällä on tietysti jonkinlaisia vaikutuksia, eli talouskasvu ei ehkä tänä vuonna pääse sinne 6%, mutta tuskin millään tavalla romahtaakaan. Ja kiinalaisiin pörsseihin varmaan nähdään jonkinlaista vaikutusta. Sitä ei ole vielä kunnolla nähty, koska Kiinan pörssit on kiinni uuden vuoden vuoksi ja ne avautuu vasta loppuviikosta. Euroopassa vaikutukset on vielä pienempiä, eli me ollaan nähty hieman laskua lentoyhtiöiden, hotellien ja luksustuotevalmistajien kursseissa, koska nämä on hyvin riippuvaisia kiinalaisesta turismista. Mutta laajemmin vaikutukset on ollut aika pieniä. Eli jos sijoitussalkku on hajautettu hyvin maantieteellisesti sekä eri omaisuusluokkien kesken korkoihin ja osakkeisiin, niin ei ole kyllä meidän mielestä mitään syytä huoleen. Ja samalla tapaan kuin Maailman terveysjärjestö sanoi, että hätätilaa ei ole syytä julistaa, niin se sama pätee myös sijoittajalle.